Osku. Anteeksi, etkö näe kylttiä? Siinä sanotaan ei kepin noutamista. Hyvä on. Jos heitän kepin, lupaatko jättää minut rauhaan? Lupaatko kautta kiven ja kannon, että jos heitän sinulle kepin yhden kerran, et häiritse minua koko päivänä? No niin, Karvinen paikalla, hän saa merkin ja näin hän pyörittää ja syöttää. Mahtaa olla mukavaa saada noin paljon iloa jostain noin ei-lihottavasta.